No niin, tänään taas availlaan. Tuo on hirveä kauan, kun mä oon viimeksi avannut mitään. Niin löytyi nyt tämmönen Eptonin-kiekko taas tästä hyllystä, niin mä isken sen auki. Vähän tämmöisellä perinteisemmällä tyylillä, että ei oo mitään niinku vittu nauhanjuomakoneita tai sahoja. Että tämmönen perusveitsi. Tää on nopea veitsi, voi ottaa mukaan, tätä voi kantaa kadulla. Et jos satut tarvii jossain junassa pitkällä matkalla tarvit nuuskaa ja sulla on veitsi taskussa, niin vittu. Sä voit vaan vittu vetää se auki, että tämähän menee ihan esimerkiksi tästä niinku painamalla. Tää on vähän sama kuin mattoveitsi, mut tehokkaampi. Vaikka näin. Oho, tää mun mikkiständi vähän kusee. Tää on kyllä ihan vittu kännykkäständi, mutta niin kuin näette. Se aukesi. Se on sitä. Sit voi vaan niinku iskeä häneen. Se on siinä. 5/5. Tää loppu tähän. Erikoisjakso. 100 tilaajaa. Tänään on sunnuntai. Terveiset Raitserille, Malkolle ja Tepimiilille. Juotiin eilen lonkeroa ja olutta. Se on 5/5 taas.